Hei Suvi, sä teet täällä Loisteella fysioterapeutin hommia. Milloin kipu on normaalia ja milloin siitä pitäisi huolestua? No moikka! Kipu on normaalia silloin, kun se on rasituksista johtuvaa ja lievittyy levolla. Huolestuisin silloin, jos se ei olla tällaisilla normaaleilla lepotoimenpiteillä helpottamaan ja jos siinä on hyvin voimakasta tuntemusta tai sitten se on semmoista niin sanottua uutta kipua. Terve! Sä toimit jalkaterapeuttina Loisteella. Kyllä. Kerropas, miten jalkaterien kunto vaikuttaa meidän hyvinvointiin. Jalkaterien kunto vaikuttaa aika kokonaisvaltaisesti. Jalkateräthän on vähän niin kuin kehon perusta. Ja jos niissä on jotakin asentovirhettä tai lihasvoiman puutetta, niin sitten se voi heijastua vähän ylemmäs, esimerkiksi polviin, lonkkiin, selkään. Ja sitä myöten vaikuttaa myös suorituskykyyn tai vaikka tasapainoon. Heippa Ida. Moi. Kysymys, voiko nivelrikkoa ja kulmia vielä kuntouttaa ja jos voi, niin miten? Kyllä voi. Itse nivelrikkoahan ei saada parannettua, mutta niitä oireita voidaan helpottaa ja erilaisilla liikkeillä ja kivunhallintakeinoilla saada niin, ettei ne haittaa arkea enää. Moi Pia. Sä toimit Loisteella osteopaattina, niin voiko stressi aiheuttaa kehoon kiputiloja? Kyllä voi. Esimerkiksi niska-hartiaseudun jännitystiloja, vatsakipuja ja vaikka purentalihasten tänne vedetään aivan jumiin. Varaa aika ammattilaisillemme www.loistehyvinvointi.fi/palvelut.